Jouluaattoa täältä ja ruuat on syöty ja syömässä on käyty ja muusta murjanikin on syönyt kuin porsaan poika. Tässä vietellään vaan rahallisia hetkiä kotona ja tuohon laitan nyt siirsi keittiöstä nyt tuo hyllyn, niin tuo on sitten, tuo toimii sitten, se on vinyylihyllynä ja vinyylit on ja elokuvia on siellä ja tuossa on yksi minun lempielokuvista. Pulp Fiction. Tuo, noita julisteitakin mulla on ja tuot. Tuossa on kanssa yksi lempielokuvista, Scarface. Sinne tullut vinyyliltä ja tilasin tuossa pari uutta vinyyliä. Saa nähdä, kerkiäkö ensi viikolla tulla tai milloin sitä nyt näitä arkipäiviä onkaan. Niin. Toinen niistä vinyyleistä, minkä minä tilasin, niitä ei ole painettu kuin 400 kappaletta. Ja sille ajan myötä sitten arvo noussu, kun niitä on niin vähän painettu. Niin. Katsellaan niitä sitten myöhemmin. Marin kynttilä palaa siellä. Tiedän, vaikka se tulee työnnettyä jonkun persiiseen. Siellä näette jääkäri potuun. Siinä on 18-vuotias jääkäri pottukoer. Joo, laitettavasti tuosta joulunyhti palaamme. On joulu jo tullut. Maan kamaralla pillut vaeltaa. Minä niitä etsin. Minä niitä jyystän. Minä nautin tojaan. On joulu taas. Lalalalala, vittu saatanaa. Iloista joulua! Jallalala! Ensi vuonnakin pimppi tulkoon ja haiskoon ja lätisköön. Kiitos joulu, kiitos! Hei! Vaan sillä pimperät ollut kiltinä kuule. Pottopukilla niitä saattaisi olla kovia lahjoja tarjolla. Kovia lahjoja tarjolla, niin. Tässä jouluterveisiä ja toivotuksia, niin laitellaan Kalervo 80. Kalervolle hyvät joulut sinne ja älähän ota Kalervo liikkoa kuppia, niin et oo pieläs hangessa. Ja Mr. Bixitille Kanadaan laitetta ja Block Thunderille laitetta ja Kaemalle ja Porkkanalle, eli Eatspeakille hyvät joulut sinne ja Mr. Ilevaille. Katsojille ja seuraajille tietenkin ja kaikille muillekin tubettajille ja erityisesti kaikille Pimsaloorille ympäri Suomen, niin oikein hyvää joulua toivottaa Pottu täältä ja oikein hyvää joulua ja ciao!